Eli Tarmo Toikkanen Aalto-yliopistossa tutkijana, mutta että monen näköisissä kuvioissa mukana avoimen tiedon puolella. Kuvassa Maria Rebinder, joka on taideyliopistojen tekijänoikeusasiamies, ja hänen kanssaan ollaan tiukassa tiimissä muun muassa Creative Commons-lisenssit suomennettu ja JHS189kin oltu siinäkin työssä mukana. Ja vähän sen avaan tätä taustaa tässä, että mistä tässä nyt avoimessa tiedossa on kyse ja kuinka sitä tehdään. Tämähän nyt koskee sinänsä kaikkia, myöskin kirjastoja, kaikkia organisaatioita, joilla on jonkinnäköisiä tietoaineistoja, joita he hallinnoi, niin se on heillä tavallaan se päätös, että haluavatko he tätä aineistoa avata vai eivät ja mitä siihen liittyy. Perustermejä, ei siinä nyt varmaan kauhean kummallisia asioita ole. Rinnakkain puhutaan käyttöluvasta tai lisenssistä, samasta asiasta siinä on kyse. Mutta kysehän on siitä, että ei pelkästään julkaista aineistoa, vaan avataan, eli liitetään siihen jonkinnäköinen käyttölupa, jotta muut uskaltaa sen aineiston kopioida ja tehdä sille jotain ja tuoda sen uudella tavalla esiin. Niin kuin tässä nyt on edellisissä puheenvuoroissa nähty ihan tosi hienoja esimerkkejä. Ja puhun aika lyhyesti, koska tätä on avattu paremminkin, eli ollaan tässä parin vuoden ajan rakennettu verkkokurssimateriaalia. Tällä hetkellä se on Peer-to-Peer Universityssä julkaistuna. Tähänkin löytyy linkit sitten täältä diapakan lopusta, mutta että tietysti googlamallakin löytyy datan avaaminen johdantokurssi, joka on muun muassa Maailman pankkiryhmällä käytössä englannin kielellä, että he ovat viemässä sitä kehittyviin talouksiin, että miten siellä dataa avaamalla päästäisiin uudenlaiseen niin kuin toimintakulttuuriin ja liiketoimintaan kiinni, mutta tämä on ihan yhtä relevantti myöskin täällä Suomessa. Ja tällä on sitten myöskin sisarkurssi, avoimen datan hyödyntäjän johdantokurssi, jossa sitten käydään lävitse sitä toista näkökulmaa, että okei, että missä tilanteessa kannattaa muiden julkaisemaa avointa dataa hyödyntää omassa työssään, mitä siinä pitää huomioida. Niin kuin täälläkin nyt tullut vähän esiin, että kannattaa vähän miettiä, että mistä se aineisto tulee, kuka sen on tehnyt, kuinka luotettavaa se on, mikä se laatu on, pitääkö sitä siivota ja näin päin pois. Mutta nämä kurssit on siis täysin avoimesti saatavilla ja tosiaan ehkä tässä tilanteessa voin mainita, että nämä materiaalin ympärille ollaan järjestämässä ihan verkkokurssitoteutusta, joka lähtee käyntiin maaliskuussa 2016. Siitä löytyy lisätieto osoitteessa datakoulu.fi. Eli se on tarkoitettu julkishallinnon, kuntien, no sinänsä mille tahansa organisaatioiden henkilöstölle, joilla kenties datan avaaminen on ajankohtaista. Mutta ihan pari asiaa nostan tuosta, että miten se datan avaamisprosessi menee. Tuohon se ehkä tiivistyy, että miltä tämä näyttäisi. Eli yksinkertaisimmillaan lähdetään siitä, että kun organisaatio ensimmäisen kerran lähtee dataa avaamaan, niin lähdetään jostain yhdestä selkeästä tietoaineistosta. Tietojärjestelmän luettelo on aika näppärä, se on joka organisaatiolla olemassa ja sen pystyy avaamaan, siinä ei mitään salattavaa ole. Siinä on hyvä semmoinen lähtökohta. Se tavallaan antaa myöskin, kun sen avaa, niin se antaa myöskin tälle avoimen datan yhteisölle, eli kaikille niille, jotka voisivat olla kiinnostuneita teidän datasta, niin he näkevät, että mitä kaikkea aineistoja teillä oikeastaan on, jolloin pääsette siihen vuoropuheluun, että mitä aineistoja pitäisi avata ensin, mille on eniten kysyntää. Esimerkiksi tilastokeskuksella sielläkin on varmasti tiedetty, että se postinumerodata on ollut pitkään tosi kysyttyä, ja sitten kun se on auki saatu, niin on nähty, että mitä kaikkea siitä syntyykään. Eli tämä ei ole semmoinen organisaation sisällä tapahtuva suljettu hermeettinen prosessi, vaan nimenomaan kannattaa olla yhteydessä niihin tahoihin, jotka kenties sitä teidän aineistosta on kiinnostuneita, että saatte selville, että mitä tarvitaan ja kenties missä muodossa. Mutta tavallaan siitä se lähtee, kun aineisto on valittu, niin siinä on tietyt valmisteluprosessit. Tietysti nämä selvitetään, että onko se ylipäänsä julkaistavissa, pitääkö sitä anonymisoida, pitääkö karkeistaa, siivota, prosessoida eri tavalla. Mietitään, missä formaatissa julkaistaan,
Tuleeko se data teidän organisaation omalle verkkopalvelimelle, laitetaanko se jonnekin muualle kansalliseen jonkinnäköiseen portaaliin vai mikä on se oikea paikka. Ja sekin voi riippua juurikin tilanteesta. Tietyllä niin kuin toimialalla voi olla jo ikään kuin kansainvälisesti tunnettuja paikkoja, joissa näitä tietoaineistoja julkaistaan. Silloin kannattaa olla niiden kanssa tekemisissä. Ihan niin kuin Tilastokeskuskin tekee pohjoismaista yhteistyötä, että käytetään samoja formaatteja ja samaisia julkaisualustoja. Se on tietenkin järkevää. Ja joo, mutta sitten tietysti kun pääsette dataa julkaisemaan, niin siitä se sitten lähtee rullaamaan, pääsette ikään kuin jatkuvaan kierteeseen, koska sitten kun julkaistaan ensin jotain, niin sitten tulee lisää tarvetta ja sieltä se lähtee. Mutta tavallaan tämä prosessi helpottuu koko ajan. Se ensimmäinen on se vaikein, kun pitää miettiä prosessit, että kuka julkaisee, kuka sen datan möyhentää sopivaan muotoon. Mutta sitten kun se alkaa olla selvää, että okei, että meidän tietoaineistot päivittyy, mikä on meidän julkaisuaikataulu ja saada niitä prosesseja automatisoituja tai vastuutettua, niin sieltä se sitten lähtee rullaamaan ja tuota sykliä sitten pyöritetään ja siitä tulee osa sitä organisaation normaalia toimintatapaa. Tuolla datan avaajan kurssista löytyy myöskin erilaisia tarkistuslistoja ja tässä nyt ihan esimerkkinä esimerkiksi tällaiset kysymykset käytännössä siinä tulee sen prosessin aikana valikoitavaksi. Näitä ei tosiaan tarvitse kirjoittaa, että löytyy tältä aineistosta ja sitten sieltä verkkokurssiaineistosta myöskin. Mutta tämmöiset päätökset pitää jonkun tehdä. Ja tuosta kun katsotte, niin huomaatte, että siellä on aika monenlaisia. Tämä hyvin harvassa organisaatiossa väittäisi, että yksi ihminen pystyy vastaamaan näihin kaikkiin. Et tuolla tarvitaan teknisiä osaajia, tarvitaan järjestelmän ylläpitäjiä, tarvitaan lakimies, tarvitaan jossain vaiheessa vähän niin kuin sieltä johdosta linjausta, että mihin me lähdetään priorisoimaan, miten nämä asiat tehdään. Tarvitaan prosesseista päätöksiä, strategiasta päätöksiä, kenties yhteistyötä muiden organisaatioiden kanssa. Eli tätä ei voi sillä tavalla vaan delegoida, että teepä sinä nyt siinä muun työn ohella tällainen, vaan kyllä tämä niin kuin sillä tavalla nivoutuu aika kiinteäksi osaksi sitä niin kuin organisaation viestintä- ja julkaisutoimintaa. Ja kaiken tämän avoimen datan pohjallahan on tietenkin se käyttölupa, eli lisenssi. Niistä nyt sanon sen verran, että kuinka moni on kuullut Creative Commons -lisenssistä tähän mennessä? No niin, tämmöinen jumppahdus, kaikilla nousee käsi, hyvä. Okei, käytännön standardi avoimen tiedon osalta, että historiallisesti jotain, tai siis ohjelmistopuolella löytyy niin kuin omia lisenssejä ratkaisujaan, mutta käytännössä kaikilla muilla aloilla, kaiken muun tapaisen tiedon osalta Creative Commons on se lisenssi, jota kannattaa käyttää. Karttapuolella se OpenStreetMap on vähän haastava vielä, että kun niillä on se oma lisenssi, josta ne pitää kiinni kovin tiukasti, katsotaan siinäkin ehkä hiljaksi maailma muuttuu, mutta nämä on nämä CC-lisenssit, joilla käytännössä se avoin tieto tällä planeetalla nykyisin lisenssoidaan. Siinä ei kauheasti kilpailua ole ja tavallaan se on järkevääkin, että ei ole, koska kaikkein tyhmin tilannehän on se, että kaksi organisaatiota julkaisee aineistoa omilla käyttöluvilla, jotka oleellisesti sanoo samat asiat, mutta että niitä ei voi lyödä yhteen, koska niissä on eri lisenssi. Sen takia on järkevää, että tämä standardoituu. Näistä 6-7 lisenssistä, niin noin 3 tuossa on tällaisia avoimen kulttuurin määritelmän mukaisia lisenssejä, eli jotka mahdollistaa muuntelun, mahdollistaa kaupallisen hyödyntämisen. Ne on ne tärkeät kriteerit siellä. Ja jos sitten katsoo sitä JHS, niin sieltä on nykäisty toi CC by SA:kin vielä pois. Eli ne 2 lisenssiä, joita suositellaan Suomessa avoimten tietoaineistojen käyttöluviksi, on CC0 ja CC-nimeä, eikä muuta. Eli siinä on haluttu maksimoida se, että kun sitä tietoaineistoa avataan, niin se on maksimaalisen laajasti hyödynnettävissä mihin tahansa tarkoitukseen, myöskin liiketoimintaan. Ja sehän tavallaan koko tämän niin kuin datan avaamisen kuvionkin yksi tarkoitus on muun muassa se, että tämä mahdollistaa uudenlaista liiketoimintaa. Näin. Eikä tämä nyt oikeastaan sen vaikeampi asia ole, että pari semmoista knoppia, mitä tuohon lisensointiin liittyy, mitkä on hyvä huomioida, on tietysti yksi on se, että
monilla organisaatioilla voi olla tietoaineistoja, jotka eivät ole sen itsensä tuottamia, eli ne on ostettu tai jonkun kolmannen osapuolen keräämää, jota sitten on vaikka jollain sopimuksella organisaatio saa itse käyttää, mutta sitten jos organisaatio haluaakin sen julkaista uudelleen ja avoimena datana, niin voimalla lisenssillä, niin sitten täytyy ne luvat saada sieltä niiltä kolmansilta osapuolilta, joilta se aineisto on kerätty. Ja monestihan tämä voi myös tulla siitä, että se voi olla vaikka, että organisaatio ostaa jotain aineistoa, että annetaan toimeksiantoa ja joku sen sitten sen aineiston kerää ja tuottaa, niin siinäkin on hyvä sitten muistaa, että jos se halutaan se aineisto avata, niin sieltä oikeuksien haltijalta pitäisi tällaiset oikeudet kanssa sitten huomata pyytää. Tavallaan tämä vastaava tekijänoikeusongelmahan tulee etenkin museoissa vastaan. Just tyyppi esimerkki on se, että museo saa lahjoituksena vaikkapa jostain vaarivintiltä löydetyn valokuvakokoelman, ja tässä näin, olkaa hyvä ja kiitos, tässä sitten nyt me omistamme nämä. Ja kyllähän ne voi sitten vitriiniin laittaa ne valokuvat, mutta sitten kun se museo miettii, että pitäisi digitoida nämä, niin oho, heti tulikin tekijänoikeusasia, että eihän niistä kopioita oteta ilman tekijänoikeudenhaltijan lupaa, mutta kun museolle on annettu pelkästään omistusoikeus eikä tekijänoikeuksia, niin siinähän sitä ollaan. Eli sen takia meillä on hirmuinen määrä esimerkiksi valokuva-aineistoa museoiden arkistoissa, ei digitaalisena, koska sitä ei saada auki. Mutta että on hyvä huomioida mahdollisimman pian, että jos ja kun te saatte lahjoituksina tai muulla tavalla saatte toisten tuottamaa aineistoa, jota kenties tekijänoikeudet tai lähioikeudet suojaa, niin jos kannattaa ehkä muistaa tämä, että jos niitä jossain vaiheessa julkaista digitaalisesti, avata avoimella lisenssillä, niin teidän täytyy nämä oikeudet pyytää ensin itseltänne sieltä kolmannelta osapuolelta. Karkistuksesta jo puhuttiinkin tässä, eihän siinä sen kummempaa, että tietysti noin yleensäkin kannattaa muistaa, että tämä on tavallaan siellä se organisaation johdon ja lakipuolen henkilöiden mietittävänä, että mitä aineistoa voidaan oikeasti julkaista. Ja ihan kaikki, ja joskus ne voi olla ihan yllättäviäkin, tai ne pitäisi olla yllättäviä, mutta että ne syyt, että miksi ei julkaista, voi olla hyvinkin alakohtaisia. Esimerkiksi Luonnontietokeskus, niin heillä on tietoaineistoa uhanalaisten eläinten esiintymisestä, niin sitäpä periaatteessa on sen siis, ei mikään laki suoraan estä, että sitä julkaistaisi, mutta että se ei ole fiksua julkaista sitä, koska meiltä löytyy kansalaisia, jotka haluaisivat sen viimeisen lentooravan ampua hengiltä, niin sen takia tämmöistä aineistoa esimerkiksi pitää karkeistaa ennen kuin se julkaistaan. Eli nämä voi olla silleen aika yllättävistäkin suunnista tulla näitä rajoituksia, että mitä kaikkea voi tai ei voi avata. Mutta lisenssivalinnat oikeastaan, niin kuin tuossa edelliselläkin dialla jo vähän tiivistyi, että ei siellä kauhean montaa ole. Metadata käytännössä CC0:lla aina, siinä ei oikeastaan mitään hyvää syytä, mitään muuta käyttää. CC0:ssa siis oleellisesti sanotaan, että luovumme kaikista mahdollisista tekijänoikeuksilain aiheuttamista rajoituksista, että muut saavat tehdä tällä ihan mitä tahansa. Se on niin kuin käytännössäkin tärkeää, koska metadataa monesti sitten koneellisesti siirretään varannoista toiseen, yhdistetään ja möyhennetään, rakennetaan eurooppalaisia tai globaaleja metadata-keskittymiä, niin siellä jos pitäisi kuljettaa mukana, että kuka teki mitäkin ja miten niitä on yhdistelty, niin se attribuutiolista pelkästään paisuisi luultavasti isommaksi kuin se metadata itse. Eli se on tämmöinen käytännön ratkaisu, että ei vaadita, että kerrotaan, että keneltä se metadata on peräisin. Sitten se itse aineisto, joko riippuen vähän oikeastaan se organisaation omasta tahtotilasta, että halutaanko lisenssillä vaatia, että se aineiston tuottaja mainitaan nimeltä, niin CC BY 4.0 vaatii sen. Eli jatkokäyttäjien on ihan lisenssin vaatimuksen mukaisesti mainittava, että mistä se on peräisin. Jos ei sitä tarvitse pitää niin tiukkana, niin CC0 on taas, että saa tehdä mitä haluatte, ja luotetaan siihen, että jos joku tekee jotain fiksua tällä, niin kyllähän nyt mainitsee lähteet, koska se, että jos netistä löytyy dataa, josta ei löydy tietoa, että kuka sen on tehnyt, niin ehkä sen varainen heti lähtisi rakentamaan navigointisovellusta esimerkiksi. Eikö niin? Että tavallaan se aineiston luotettavuus riippuu siitä, että näkyykö, että kuka sen on tuottanut, löytyykö se jälki sinne alkuperäiseen tiedon julkaisijaan ja kuka se sitten on. Että tavallaan se attribuutio akateemisella puolella ja myöskin väitteisen kaupallisellakin puolella, se on niin kuin näiden jatkokäyttäjien omakin etu, että he mainitsevat, kertoo, että mistä tämä aineisto on peräisin. Mutta että se on ehkä tavallaan
organisaation oma valinta, että kumpi näyttää järkevämmältä lisenssimuodolta. No, varmaan monia muitakin knoppeja sieltä tietysti matkalta varmaan löytyy ja detaileja tulee, mutta tuossa nyt ehkä ne tärkeimmät. Tosiaan datakoulu.fi, sieltä löytyy, no tuossa näkyy aloituspäiväkin, 14.3. lähtee massiivinen avoin verkkokurssi, eli MOOC, käyntiin. Eli kurssille voi osallistua omalta työpisteeltä ja siinä sitten edetään. Olisikohan se suuruusluokkaa 6 viikkoa kurssin pituus, joka viikolle on sitten aineistoja ja tehtäviä. Ja tuon MOOCin läpikäymällä lopputuloksena on se, että organisaatiossa on avattu esimerkiksi se tietojärjestelmäluettelo avoimena datana oikeaoppisesti, oikeassa tiedostoformaateissa, oikealla lisensseillä, järkevässä paikassa. Ja on laadittu suunnitelma siihen, että miten tämä, ja prosessikuvaus siitä, että miten tämä datan avaaminen omassa organisaatiossa tehdään. Eli tämä ei ole semmoista teoreettista puuhastelua, vaan tässä kurssin aikana ihan oikeasti tehdään se ensimmäinen julkaisukierros ja tehdään kaikki valmiiksi sitä varten, että sen jälkeen voidaan niitä tulevia julkaisuluuppeja tehdä helpommin. Joo, siinäpä se Wikipedialla linkit sitten noihin kursseihin ja JHS:ään ja creativecommons.fi:stä tietysti löytyy sitten näistä lisensseistä lisätietoa. Näin. Eipä siinä, 2 minuuttia jäi aikaa. Kiitokset. Ja meillä on tosiaan nyt se 2 minuuttia aikaa niille kysymyksille ennen lounasta. Alkaa olla niin nälkästä jo, että enää ei lähde kysymyksiä. Sieltä löytyy. Kiitos. Mulla on yksi ihan simppeli kysymys. Olen Iiris Tahvanen Lappeenrannan teknisestä yliopistosta. Ja miten Aallossa niin käytetäänkö näitä lisenssejä niin teknillisten tutkimusten aineistojen avaamisessa? Sekin on varmaan sellainen prosessi, joka menee. Mä luotan Aallossakin aika paljon, että luotetaan siihen, että CSC rakentaa sen infran, johon tieteellistä tutkimusaineistoa voidaan julkaista avoimena datana. Eli jos esimerkiksi Horizon 2020 rahoitusohjelmat odottaa, että dataa pitää, että ne tutkimusdatakin pitäisi julkaista avoimena aineistona, sehän on yliopistolle haaste. Ymmärtääkseni CSC:llä ollaan rakentamassa yliopistojen käyttöön tätä infraa, jossa tätä julkaisua voidaan tehdä. Paalossa kovasti prosessi on etenemässä. Siellä ollaan laatimassa ohjeistuksia ja suosituksia siihen, että miten tutkijoiden ja opetushenkilöstön tulisi avointa dataa ja avointa tietoa tuottaa. Just ollaan saatu esimerkiksi ihan Aallon omat suuris edistysaskelet, Aallon omat diapohjat, joissa on CC-logot valmiina. Että nämä on tälleen pieniä askelia, mutta joo, ei ole vielä mitään niin kuin, ei ole maalissa vielä, sanotaan näin. Mutta jotenkin näkisin tutkimuksessa, se tulee sieltä rahoittaja sen ikään kuin sanelle, että siinä vaiheessa kun rahoittaja edellyttää, että ei riitä, että julkaistaan tutkimus, eikä riitä, että se julkaistaan open accessina, vaan pitää se tietoaineistokin julkaista, ja jo vaikkapa se lähdekoodi tai se skripti, jolla ne analyysit on tehty, jotta voidaan varmentaa, että tämä tosiaan koko prosessi toimii, niin sittenhän sitä ruvetaan tekemään. Niin, tässä on vähän tämmöistä kulttuurin muutosta nyt, niin kuin oli siinä julkaisemisessa, ja sitten toisaalta nyt sitten, tai no liittyy toisiinsa tietysti tämä ensimmäinen esitys tästä julkaisemisesta. Sitten joo, kyllä, että, kun kyllä. Saadaan systeemit siihen kuntoon, että ja niin kuin tiedotettu ja ihmiset käyttää niitä, että ne lähtee käyttöön, niin sitten se lähtee leviään siitä pikkuhiljaa, mutta kaikki on niin uutta kuitenkin vielä ja eri aloilla vähän eri käytänteet. Näin on. Joo, ja tietenkin CSL:n sitten jollain tavalla pelaa sillä Open Access-puolella kanssa. Eihän se niin kuin Open Access-journaali tehnyt pakko CC-lisenssejä käyttää, mutta tyypillisesti siellä ne CC-lisenssit sitten on. Eli sillä se erotellaan, että ne artikkelit on sitten avoimesti saatavilla, niitä saa vapaasti kopioida ja replikoida ties minne tietokantoihin.
Mutta mun mielestä ensimmäinen puheenvuoro oli ihan mielenkiintoinen kyllä, että kyllä tässä on aika paljon enemmänkin kulttuuria muutettavissa tässä tutkimuksen kentässä kuin pelkästään se, että se paywall otetaan lukijalta pois, että on tässä muutenkin itse ihan julkaisutoiminnan rakenteissa ja että kuka maksaa ja kenelle, niin siinä on paljon tekemistä. Mutta tavallaan tietoaineistojen puolella ollaan sillä tavalla kivassa tilanteessa, ollaan tekemässä ikään kuin uutta asiaa, ettei välttämättä ole niin iso historian kivirekeä rahattavana perässä.